ajassa 11 sekuntia. 3, 4, 1, 6, 2, 5, 7. Ja 3 kierroksen jälkeen johtaa Kenneth Södergaard numero 3. Ja 4 kierroksen kohdalla toisena on sitten Pekka Koivula, kolmantena Jaakko Ilvonen. Eli Kenneth Södergaard johtaa. Pekka Koivula toinen ja Jaakko Ilvonen kolmas. 5 kierroksen kohdalla Kenneth Södergaard, Jaakko Ilvonen, Antti Ollimäki. Ja nyt sitten on tuommoinen enää puolitoista minuuttia, minuutti 40 jo ajettu. Ja 7 kierrosta täytyy Kenneth Södergaardin johdolla tässä mennään. Ja nuo väliajat, mitä aikaisemminkin tässä on ajettu, on muistaakseni Kennethin johdossa tekemiä 2 minuuttia on täynnä. Ja Pekka Koivula, Antti Ollimäki ja Jaakko Ilvonen on tuossa seuraavien järjestys. Siinä on itse asiassa nuo 3 seuraavaa, 4 seuraavaa on ihan sekunnin sisällä. Eli Antti Ollimäki, Jaakko Ilvonen, Pekka Koivula, Pauli Helin aivan sekunnin sisällä. Tosi tasaväkistä 2.19 10 kierrosta. Ja aikaisemmin tässä on ollut 2.22, eli nyt täällä mennään lujaa aikaisempiin tuloksiin verrattuna. Parannusta on ilmassa, tulosparannuksia. Ja 3 minuuttia täytyy hetken kuluttua 12 kierrosta, kun on ajettu. Kenneth Södergaard johtaa, Jaakko Ilvonen toisena. Ja eroa ensimmäisen toisen välillä on 5 sekuntia peräti. Kenneth Södergaardin vauhti on ollut kova. Pekka Koivula, Antti Ollimäki ovat sitten seuraavat. Jaakko Ilvonen, Pekka Koivula eroa puoli sekuntia. Pekka Koivula, Antti Ollimäki eroa 4 sekuntia. Antti Ollimäki, Aki Leppänen on seuraavana 4 sekuntia eroa. Ja 3.45 näyttää kello. Ja numero 3, Kenneth Södergaard johtaa. Näin 4 minuuttia tuli täyteen, viimeinen minuutti on menossa, 3.57. Eli 17 kierrosta 3.57 on toi 17 kierroksen väliaika ja nopeampi kuitenkin kuin äskeinen erä tuossa. Ja kyllä nopeampi kuin mitä tässä ryhmässä on aiemmin ajettu. Ja se aiemmin tarkoittaa Kennethin omia väliaikoja. Kenneth näyttäisi parantavan tulostansa. Neljä 30, 4.40, eli parikymmentä sekuntia ajoaikaa jäljellä. Ja 20 kierrosta on johtavalla autolla täynnä. Ja nyt sitten Jaakko Ilvonen pääsee
Ehto 22 on ihan, täytyy mennä putkeen tää seuraava kierros muuten. Ja näin se ei mennyt putken. 4 sai tulokseksi 21 kierrosta 1 sekuntia. 3 22 kierrosta 5 sekuntia. 6 21 kierrosta 5 sekuntia. 2 21 kierrosta 7 sekuntia. 1 21 kierrosta 11 sekuntia. 7 21 kierrosta 11 sekuntia. Ja 5 21 kierrosta 12 sekuntia. Jälkeen nopein 3